No niin. Tervetuloa taas Juissipelin videon pariin ja tällä kertaa pelataan Minecraftia. Ja kun ette sitä huomais sinun kana, täällä on yö, mennään takaisin nukkumaan. Mulla taitaa olla render design se vähän väärä. Mutta vaihdetaan, katsotaanpa tässä. Usually shortilla. Kuten huomaatte, minimap on lähtenyt uuden päivityksen takia. En vielä saanut sitä asennetta uudelleen. Se kyllä tulee siihen uudelleen, koska itse pidän siitä. Tämän osan tarkoitus taisi olla se, että pitäisi mennä mainaamaan. Jos me oikein muistan. Täällä on kyllä koplastona jonkun verran, mutta... menemme silti mainaamaan. Minulla on Soul Sand, mä oon ilmeisesti käynyt... aivan, me menemme sittenkin Netheriin. Ups. Onkohan se kovin viisasta lähteä 27 levelikaan Netheriin? Oo joo, se nyt on viisasta. Koska... tahtoo tehdä potioneja. Ja... jos ette ole tietoisia, niin... mie myös live-striimaan. Eli... aina laitan live-stream-ilmoitusvideon, kun aloitan sen homman ja... sinne vaan katsomaan aina. Tuossa näkyy sit siinä videossa. Mulla ei kovin paljon oo katsojia yleensä ollut, mutta jos yritettä saa vähän katsojia sinne. Live-streamia teen, no, aina välillä. Sanotaan näin. We need to go deeper. Mä tietenkin täällä on kasti oottamassa heti, kun mä tulo. Joo, joo. Mitä nyt saa kastista? Olas Klaus tonne, mutta pitäis vaan löytää sun... Nyter Fortress! Fortress. Joo, taas poviin. Missä se on se? Missä se edes on? Mä en edes näe sitä. Missä sä olet? Wow, lava on nätin näköinen. Aivan, nyt minä kyllä luulisin taas eksyn, mutta... käy vasta laittaa tää tuo... elikkä... X on 13. Y on... 52. Ja... Z on 5. Noniin, nyt mä löydän tänne uudelleen vielä. Tulta. Ei oo kivaa ainetta kyllä. Joo, tuo voisi tapoista täyttää koko ruudu. Korkea pudotus! Tähän me on kyllä muistaakseni... wow! Hieno laava. Pitäis löytää tosiaan se Netherin linnoitus. Sais blaseja tapettua vähän sen ja sais blaserodeja ja no... sitten sais proving standeja ja sun muuta hyödyllistä kivaa. Blaserodeilla nyt... no niillä tehdään esimerkiksi Eye of Enderit. Ellen muista väärin. Sika hyppäs niin korkealta alas, et se otti osuma. Typerä sika. Anteeksi, hyönkäisin mikin kahdesti. Niin ei pitäisi tehdä, mutta on sitä vaan välillä käy silleillä. Menipä sinne. Mene nyt sinne. Olisikohan tuolla Nether Fortress, kun siellä on sika hyppimäs. Ei sinne pääse! Pääsee sinne, pitää vaan hyppiä. Riittääkö mulla koplasta? Oottavasti riittää. Ei tule riittämään mut.
Tai saattaa riittääkin kyllä tälle. Ylös. Reitti ylös. Ja sitten vaan tänne. Onks täällä tulta maassa? Mulla oli timanttimiehä, kun en muistanutkaan enää. Ui. No Glowstone on mukava lähellä maata, sen voisi sieltä keräillä. Mm-hmm. Paljon Glowstone. Kaikki. Noin, täällä on vielä lisää. Taas minulla on Glowstone ja kaksi stackia jälleen. Nether Fortress alkaa tästä loistavaa. Tosin toivon, ettei tule niitä ikäviä Witherskeletoneja ja vastaan. Ne on turhan tappavia. Mitä sen kuulla semmosen kävelemään täällä jossain? Mä vaan juoksen lällä. Mut semmonen... Nethervarttia, kun se nyt oli. Ei, skeletoni! Normi skeletonihan se on. Olisiko tässä... Siellä on Blaze Spawner. Mäpä ihanaa. Kuka tänne? Yks teille, kiitos. Ja ne tulee liian monta kerralla. Au, au, au. Juokse! Tänne suuntaan. Saiks meidän yhtään? En saanut yhtään nyt plaseerata. Mä säikäin. Ja hyvästä syystä! Syö! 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 Yttyy tohon miua. Ne tappaa miua. Run like something. Tähän suuntaan. Mä löysin Blaze Spawner, se on ihan riittävästi nyt mulle. Blaze Fjärkä seuraa minua yks. Onks tää umpikuja? Tää on umpikuja! Tää on umpikuja! Juokse. Liian lähellä olette nyt jo siellä. Kukku. Ihan tämmönen... asia on mitenkään liittymätön yritys, mutta jos me tästä osuisi siellä Blaze Spawnerille. Vahinko sakkasi uitteni aholta. Pelottava ääni tuossa Spawnerissa kyllä. Tai siis noissa Blazeissa, ei siinä Spawnerissa, mutta... tässä jossain pitäisi olla. Kuulokkaan taitaa taas huijata minua. Wow. Just tuntuu, että se on tuon seinän takana. Just tuntuu, että mä en halua avata tätä seinää. Mä vaan otan ton ja... siellä on kilo niitä, sinne ei olla menossa. Siinä niitä on muuten vissiin paljon siellä. Oh, joo. Menee vähän. Ihan silloin, kun mulla on estimaatti armorit, niin en uskalla mennä sinne. Heippa vaan, Blazet. Jos tästä ohi, niin nähdään, kuin monta sataa niitä on siellä. Me ei juosta siitä ohi. Kyllä me juostaan, mutta ne ei tiedä sitä. Aaaa!
Ötker. Yes, into fire. Terve! Tänne se. Ja tietenkin se osuu. Vitsi, I'm Hux. Eli I'm Bot. Moi! Juokse! Nyt on toinen spawneri! Kolmasko mukaan? Ei. Enki lähtee. Mis pakka me nyt tulen? Ja miksi tuossa on laavaa keskellä? Mä en kanssa tästä Netheriskillä tykkää itse. Varsinkin... Yes, Nethervarttia! Jei, ne ei ole kokonaan kasvanut. Ei se haittaa, ne otetaan silti talte. Samoin kuin Soul Sandit, vaikka sitä mulla olisi kyllä jo valmiiksi. Minkä me ei jaksa näitä Soul Sandia tästä kerää? Seuraava haaste. Päästä elossa ulos täältä. Mulla riittää tää Netherissä sekoilu kyllä. No niin, umpikuja. Ei oo sentään viterskeletona aina kyllä. Kyllä hyvin äkkiä tulee silloin, että Juissi pokaa vihteeret away. Se olisi ollut yksi Netherwart, mutta no joo, olkoon se siinä. Jäikään siihen leijumaan, kun ne säviää. Kumpikuja. Sikamiehen ääni. Eli Zombie Big Man. Se olisi näitä, mutta näin me niitä tarvita. Ehkäpä tää suuntaan turvallinen, kun tossa oli plasespawner. Joo, sekin on plasespawner, eli mä oon löytänyt kaksi plasespawneri. Viterskeletona ja... Heti taas toinen reitti ulos täältä. Mie en halua tapata noita vihreitä. Tai oikeastaan otetaan ne hyökkäämään meidän kimppuun. No niin, se tulee! Aaaa! Incoming! Hä? Mihin sä jäit? Oo, sieltä sä tuut! Et tulekaan tälle puolelle. Tää hovella tuli tappaa se. Noi. Nyt se Wither on vaan niin... Tai se Wither-skeleton on vaan nyt niin typerä, et se ei tule tänne. Tänne se... Mihin se meni? Sieltä se tulee! Aaaa! Se tulee! Kukku! Voisikohan noitten AI:n korjata? No on typeriä. Täällä. Hei. You stupid thing. I'm in here. Ei se tule! Tänne sieltä. Se kuoli. Sitten se puotti luun. Joo, se oli hyödyllinen tappo. Mut haluaisiko joku kertoa, onko nyt siellä enemmän? Otetaan selvä. Koska jos niitä on, niin ne on mun peräs. Niitä ei ollut enempää. Voihan kiitos. Sitten pitäis vaan enää seuraava haaste. Löydä pois Netheristä. Eikö se jostain täältä tullu? Eiks nyt Netheri? Taas. Ja kuulin magmakuben. Mutta en välitä siitä, koska magmakubet eivät ole harvinaisia. Tai eikö siis ne ovat harvinaisia, mutta ei niistä saa mitään, mitä ei voisi muuten craftata.
tuothan me on tullu. Jes, mähän saatan löytää takas. Au. En vähän syttynyt palaamaan onneksi. Nyt kun tulee kaasta. No niin, se siitä sitten. Tää mä oon taas ajatellut, kun mä en oo tätä tehnyt ihan kunnolla. Tästä vaan alas. Mä oon taas nyt pikakseen sataa, tässä käy kolme. Kolme aloitettuu pikakseen. En varmaan enää koskaan löydä tuota Nether Fortressia muuten uudelle. Koska minä. Tosi. Ei nyt sillänsä, että sitä tulisi yhtään ikävä tuota paikka, tuo ikävä paikka. Ei, mä löysin mun kodin, mut mä löysin myös lisää. Joo, me jätetään toi tonne. Oma henki on liian kallis. Toisen hengen olisi voinut uhrata, ei mitään. Jos tää ei riitä tää koplasta, niin ahaa. Se riitti. Jei. Olen. Ehkä pelaa se, että sitten tuolla 300 mobia ottamassa toisella puolella. Ei, terve. Päätettiin tappaa se. Kiva. Mä en oo suojannut tätä mitenkään ja talon yö. Ehkä sen pitäisi suojata, mutta tää maailma ei tässä rennä. Oho, lagipiikki. Tähän vaan. Keskelle viljapeltoa tällainen. Miksi nyt en tätä yöllä? Voiskohan tää mennä? Mä muistan, että mulla oli sitä täällä jossain. Soul Sand. Mä en saa yhtään liikaa kyllä ole. En mitä ihan hirveä iso farmi tarviikka. Noin. Niin, hervar, hetkonen. 1, 2, 3, 4, 5. Oho. Oho. Noin. Ja, jes, mä sain kolmekin niitä. Mulle riittää nyt ihan yksi proving stand, mihin mä sen laitan. Oho, mä tarvii koble. Mostone, ei kun koblestone. Vai voiko hän tähän mostonesta? En minä tiedä. Sillä ei oikein oo mitään käyttöä tällä mostonella. Oho. Oho. Noin ja... Soihtu pois ja tuohon tuo ja... Sitten me tarvii lasia. Ei mulla ole lasia. Mulla on lasia. Noin. Sitten me tarvii vettä niihin laseihin. Sitä me saa vasta aamulla. Aamu on tulossa. Nopeutetaan vähän. Ja hakemaan vettä. Ihan kun toi vesipullo vähän glitsäis. Tai sanotaan, että ei ihan vähän, vaan aika paljon. Ehkäpä se on jotakin muuttunut tässä päivityksessä toi. No ei, kyllä se tos näkyy noin, mutta no, miten vaan.
Ei nyt jaksa väitellä. Koneen, no, niin no, nyt pitää ottaa netherwardit kasvaa. Kasvakaa! Ehkä. Vois. Mutta. Eiköhän me sitten jatketa ensi osassa. Eli toisin sanoen. Muistakaa tilata kanavaa. Käydä, tulkkaa katsomaan livestreamia. Niitä tulee. Meidän, no, niin tulee kuitenkin. Mä tykkään livestreamata itse. Silloin kun kone toimii ja netti toimii ja silleen. Mutta. Joo. Tilatkaa kanava, laittakaa palautetta kommentteihin ja tykätkää videosta, jakakaa kavereille, bla bla bla, en jaksa selittää. Mutta on epäsymmetrinen. Joo. Nähdään jälleen ensi videon parissa. Se on hei. Väärä näppäin. Se on nyt hei.